Morjesta taas uuden videon parista. Jälleen kerran tutustutaan johonkin uuteen luontoretkeilykohteeseen. Tällä kertaa ollaan Pääjärven virkistysalueella. Hämeen Ilves-reitti kulkee tässä. Mulla on Hämeen linnassa. Hämeen Härkätie kulkee tuossa selkämme takana. Semmonen pikkunen parkki, johon mahtuu muutama auto. Ajelin tähän näin. Mun reissu viivästyi tunnilla parilla, koska oli vähän probleemia kulkupelin kanssa. Mutta nyt ollaan tosiaan tässä niin kuin ikään kuin lähtöpisteessä, jossa josta voidaan valita, että mihin suuntaan ja minkä mittainen reitti me halutaan kiertää. Ja mä en oikeastaan nyt osaa vielä sanoa, että on vähän niin kuin kahden vaiheilla. Tässä on monta mahdollisuutta. Mä itse olin alun perin ajatellut kiertäväni ton Pääjärven kokonaan. Tän kyltin mukaan siitä tulisi 7,6 kilsan taaperus. Mut sit toisaalta kiinnostais ei myöskin vetää tuo vähän lyhyempi lenkki, Kynnysniemen lenkki, 4,6 kilsaa, jossa sinänsä näkisi varmaankin ne parhaimmat maisemat myöskin. En itse asiassa tiedä yhtään, minkälaiset maisemat täällä on, mutta kartan mukaan pitäisi olla ihan kivan näköistä. Mut mä en tiedä. Hankala valinta. Ehkä pitäisi ottaa se pidempi. Eli jos vielä kartalta katsotaan, niin me olemme nyt tässä näin, missä on P. Hämeen Härkätie kulkee tässä näin. Ja tämä Ilves-reitti on semmoinen tosi pitkä reitti. Mä en edes tiedä, kuinka monta kymmentä tai sataa kilsaa se jopa on. Ei ole mitään hajua. Sehän olisi aika eeppistä joskus mennä kokonaan. Mutta joka tapauksessa me ollaan nyt tässä. Se Kynnysniemen reitti on ikään kuin tämä tässä näin. Se oli se 4,5 kilsaa ja 7,5 kilsaa olisi sitten tämä koko reitti. Katsotaan, mä päätän ehkä tuossa kulkeessa sitten, että käännynkö tuolta takaisin vai jatkanko vielä. Saa nähdä. Joku tarkkasilmäinen, oikein nokkela kaveri siellä saattaakin huomata, että mulla on tänään ihan ihka oikein rinkka selässä ja sille on kaksi syytä. Hauskempi syy on se, että mä olin eilen Liesjärven kansallispuistossa ja mulla ei ollut rinkkaa selässä ja ei myöskään ollut kameraa mukana. Ja itse asiassa annetaan eilisen minän kertoa, mitä sitten tapahtuikaan. Mun tuuria jälleen kerran. Tulin tällaiseen paikkaan kuin Liesjärven kansallispuisto. Parisen metrin päässä tuossa on semmoinen paikka kuin Hyypiön kallio. Ja tosiaan kävelin tosta noin takaisinpäin ja en ottanut kameraa mukaan, kun mä ajattelin, että mennään nyt ihan vaan sillai omassa rauhassa tänne kävelemään. Ja ei jaksa tehdä videoa eikä jaksa muutenkaan mitään luontokuvia ottaa, kun ei täällä kuitenkaan tule näkymään mitään eriskummallisia elukoita, joita kannattaisi kuvata. No, pysähdyin tässä katselemaan, että ei hitto, on nätin näköinen tällainen laaksomainen kuusi. Metsä valo häikii tuolta ja tämmöinen usvanen ilma. Täällä on siis, nyt on lokakuun puoliväli, mä oon täällä teepäärässä, täällä on ihan sikalämmintä. Lämpöennätykset paukkuu jälleen kerran. Mutta ette arvaa, mikä se tuolla on? Tuolla noin tiirailee. Ette te sitä näe, koska mulla on vaan kännykkä mukana. Mutta se on ihan ihka oikea elävä viirupöllö. About 70 metrin päässä musta tossa noin. Ei mitään meidän välissä. Jos olisi ollut kamera mukana, olisi tullut aika helmeitä kuvaa. Tää on tämmönen, niin kuin voisi sanoa, että once in a lifetime experience. Olen yrittänyt viirupöllöä nähdä koko elämäni tällä tavalla keskellä päivää. Vielä niin kuin, me ollaan, niin kuin, se ei ole niin kuin ylhäällä. No, siis toki se on ylhäällä, mutta koska tässä on tää tasainen, niin me ollaan samalla tasalla sen kanssa. Suora linja. Siinä tuli polkua pitkin äsken kolme naista ja kysyin heiltä, että olisiko heillä kiikareita tai kameraa. Ja siinä se itse asiassa lähtikin sitten se viirupöllö eteenpäin, että ei kukaan tainnut saada siitä nyt tällä kertaa mitään kuvaa, mutta paitsi noin mun eeppiset kännykkäkuvat, mitä mä otin. Mut juu, hei, jos haluaisit nähdä vaikkapa ihan koko pitkän videon meitsin tekemänä täältä, niin pistäpä vaikka kommentti alas, niin katsotaan saataisiko joku kerta järjestettyä uusi retki sitten sillä lailla, että voisin tehdä ihan kunnon videonkin, mutta niin, kerro kommenteissa. Eli sen takia mulla on nyt rinkka mukana, koska mä otin kaksi kameraa messiin ja varaobjektiivit siltä varalta, että jos tänäänkin nähdään jotain, en tiedä, vaikka huuhkajaa. Ja mä kyllä epäilen, mutta pitää silmät auki ja katsella vähän puita. Pääsyy kuitenkin, minkä takia mulla on rinkka mukana, on se, että mä yritän painoa nyt vähän pudottaa. Enkä siis yritä, vaan aion painoa vähän pudottaa. Ja nyt kun on vielä näin hienot kelit, niin on kiva
tälleen ulkoilla. Ja mulla on ollut ennenkin hyviä kokemuksia tästä taktiikasta, eli mennä siis ulos kävelemään rinkka selässä ja laittaa sinne lisäpainoa, niin se tekee tästä hommasta huomattavasti raskaampaa, ja se toimii. Mä 2012-2013 välisenä talvena tein muun muassa sellaista, että mä kävelin rinkankaan jäällä umpihangessa, ja mä olin täyttänyt lyijyllä ton rinkan. Se oli kiva. Tuossa noin vastarannalla oli ihan nätin näköinen laavu, mutta en nyt vielä ainakaan pysähtynyt katselemaan tarkemmin, että miltä siinä näytti, koska siinä oli porukkaa justiinsa tauolla. En mä viittinyt siihen mennä häiritteen heitä, mutta kyllä mä taidan tän koko Pääjärven kiertää. Ei nyt ruveta nössöilemään tässä kohtaa. Eka kilsa meni niin näpäkästi tosta noin, että äkkiähän me luikautetaan tän ympäri. Lokakuun puoliväli. Ei hitse, että täällä on lämmintä. Nytkin voi oikeesti olla T-paidassa ja shortseissa. En kyllä muista tämmösiä kelejä aikoihin todistaneeni. Mutta ei niinku oo valittaminen kyllä todellakaan. Täällä ei oo hyttysiä eikä hirvikärpäsiäkään vielä ainakaan näkynyt. Tää on hyvin tämmöstä karua maastoa kyllä täällä, että hyvin erilaista kuin siellä Lemmenlaaksossa, missä edellisessä osassa muuten kävin. Voisin linkata sen jälleen kerran tuohon alas ja heittää vaikka tuonne sen, vaan missä se nyt onkaan. Onko se nyt oikealla vai vasemmalla se i, niin mä heitän sinne linkin siihen videoon, jos joku haluaa käydä katsomassa. Ja yleensäkin, jos haluatte nähdä lisää tämmösiä, niin tää on itse asiassa ollut mun mielestä tosi motivoivaa nyt tehdä näitä reissuja kameran kanssa, vaikka mä kylläkin siinä yhdessä videossa vähän paasasin siitä, että mua ei oikein huita näitä tavallaan vlogeja enää tehdä, mutta tää on ollut mun mielestä kivaa. Jotenkin motivoi menee näihin uusiin kohteisiin, kun tavallaan ajattelet samalla, että hei, mähän voisin samalla tehdä siitä vaikka hauskan pikku videon, vaikka mulla ei sinänsä tässä vaiheessa ole mitään hajuu vielä, että miten noi edelliset on otettu vastaan, koska ne ei ole vielä julkisia, mutta tässä on muuten ihan kivat maisemat. Tulin tuolta noin, mä astuin näköjään pääreitiltä hetkeksi aikaa sivuun, just kun olin tässä vielä sanomassa siitä, että mä laitan tän kartan reppuun seuraavalla juomatauolla, niin kuin muuten kyllä laitankin, koska täällä on niin selkeästi merkattu tää reitti, että ei tätä tarvi, ei tarvi kartta kädessä oikeesti kulkea täällä. Eikä tässä nyt suurta vahinkoa tapahtunut, mentiin tossa vaan tuommoista näköalareittiä, mikä oli ihan jees. Mutta juu, näillä tutuilla keltaisilla kulmallaan seisovilla neliöillä on merkattu tämäkin reitti, eli erittäin helppokulkunen kyllä, ilman karttaakin. Edessä on itse asiassa spotti, minkä takia mä kun kartalla tätä paikkaa kattelin, niin päätinkin tänne lähteä. Se näytti kartalla niin mielenkiintoiselta. Mä en tiedä näkyväksi, mutta siinä lukee Härkätien reitti. Tosta voi vähän päätellä, kuinka paljon on kävelty. Ei paljon mitään. Mitä? 3 kilsaa vasta. Ei kun 2. Mä en osaa matikkaa. Vasta 2 kilsaa ollaan kävelty. Toi edellinen kilsa oli kyllä vähän rankempi kuin se eka, koska tossa oli aikamoista pusikkoa välillä, kun mä päätin vähän
meidän omia polkuja. Ja ne oli pikkusia nousuja ja laskuja, mutta ei se mitään, sen takia tänne tultiinkin. Erilaista proteiinipatukkaa. Mä en niinku koskaan ollut näiden suuri fani, mutta mä ajattelin, että voitais nyt maistaa jotain näistä. Mä kiinnostais ehkä tää, missä on tää vuorikiipeilijän kuva. Tää houkuttelee eniten. Tää on tämmönen kuin Cliff. Ei oikeesti sillä lailla mitenkään syömäkelpoinen. Voisin jopa ostaa uudestaan. Tässä on ilmeisesti kauraa. Ja sit on noita suklaapaloja. Ihan jees. Nyt tullaan takaisin lähtöpisteessä, tultiin tuolta noin. Hyvä kuntoilu tuli. Tässä olisi vielä Kalattoman lammit 3,4 kilsaa, Räyskälä 11,9 kilsaa ja Kivijärvi 20,3 kilsaa. En tarvitse tänään lähteä noita kattoa, mutta toki kiinnostaisi joku kerta tulla tsiikaamaan noitakin. Ja tosiaan sellaisen lappusen pongasin tuolta joltain ilmoitustaululta, että ilmeisesti Pääjärvessä olisi kuhaa. En tiedä, pitääkö paikkaansa, mutta joka tapauksessa se voisi olla erittäin potentiaalinen jigauspaikka, etenkin keväisin tai keväällä se pikkuinen salmi justiinsa, missä oli se silta, niin se voisi kyllä olla semmoinen keväällä kokeilemisen arvoinen. Ihan vaan rannalta jigaten, voisi vaikka tulla joku kerta koittaa. Mä sanoisin kyllä kaikille, että tulkaa ihmeessä kattoa, jos satutte vaikka lähellä asumaan tai tää sijaitsee jossain teidän mökkiä tai työmatkalla, niin ehdottomasti kyllä käymisen arvoinen paikka, tosi kivaa luontoa ja hienoja maisemia. Erityisesti jos tosiaan kiertää tämän Pääjärven, niin tai meinaa tätä Pääjärven aluetta katsella, niin erityisesti tämä alkupuolisko tästä Pääjärven kiertoreitistä on, tai oli erittäin hienon näköistä. Että tavallaan maisemien puolesta ei välttämättä tarvitse vetää tota ihan koko 7,6 kilsan lenkkiä. Et sanoisin, että riittää tää Kynnysniemen kierto. Eli kuten me täältä lähdettiin, käveltiin täältä näin. Tää reuna, täällä näin oli. Tässä oli se paikka, missä pidettiin tauko. Se siltapaikka. Täältä se sitten jatkuu se kierto, se menee tuota metsän kautta, niin tavallaan sitten täällä näin kun kuljettiin, niin mä en hirveästi siellä edes kuvannut, että siellä oli lähinnä vaan tämmöistä hakkuuraiskioa ja työkoneiden jälkiä ja suht paljon niin kuin ihmisasutuksen jälkiä ja taloja ja tämmöistä, no ei taloja hirveästi, mutta teitä, ja jouduttiin kulkemaan teidän poikki muutamaa kertaa ja näin, niin, ja teitä pitkinkin, niin ehkä tavallaan
en toista kertaa lähtisi kiertämään tuota koko järveä, koska siellä ei hirveästi ollut mitään sinänsä näkemisen arvoista. Ja eläinlajeja, mitä bongasin, niin korppi oli tässä ihan just äskettäin missasin kameralla sen. Sitten muutaman kerran jalkoja läheltä lähti lentoon todennäköisesti teeri. En nähnyt mitään tai ei saanut varmaan näköhavaintoa. Ja sitten siellä oli muutamia semmoisia metsästysrakennelmia, eli todennäköisesti indikoisi siitä, että täällä on hirveä. Ja yhden hirvikärpäsen vetäsin tuolta mun kulmakarvasta, että juu, erityisesti ilmeisesti hirviä täällä on. Hei, ja sitten teille kyssäri. Tietääks kukaan, että mistä saisi hyviä kengän nauhoja? Tässä oikeanpuolimmaisessa kengässä mulla on kengän mukana tulleet vakkarinauhat, jotka on tosi huonot. Toinen niistä jo katkesi, tää on katkeamassa. Ja tää on joku varustelleekan halvin nauha, mikä on ehkä vähän liian lyhyt, olisiko se 120 senttiä pitkä. Tässä pitäisi olla vähän pidemmät nauhat ja tääkin on erittäin haperoinen. Eli saa vinkata ihmeessä hyviä kengän nauhoja, mistä löytyisi ja tällainen näin. Voisin ostaa muutaman parin. Heitä alle kommentti. Kiitoksia videon katselemisesta. Jätä kommenttia, saa painaa peukkuu. Jos et tykännyt videosta, paina silti peukkuu. Ja muista jakaa, jos tykkäsit erityisesti videosta, niin se jakaminen on ihan älyttömän jees. Olisi siistiä, että nämä tavoittaisi mahdollisimman monta ihmistä, koska Pääjärven virkistäytymisalueelle tarvitaan ihmisinvaasio. No ei oikeasti tarvita, mutta siis täällä ei oikeasti tullut ketään vastaan. Paitsi tietysti tuossa laavulla oli alussa porukkaa, mutta siis erittäin rauhallinen paikka. Että jos esimerkiksi te haluaisitte mennä johonkin tämmöiseen kiertään tämmöistä reittiä, mikä olisi selkeästi kuitenkin merkattu, niin täällä vahva suositus. Selkeästi vähän sellainen niin kuin vähemmän kierretty reitti, paljon rauhallisempi kuin nämä kansallispuistojen vastaavat. Kuitenkin polut on ihan yhtä hyvin merkattu ja varmasti löytyy kaiken näköistä lajistoa. Että kameran kaa vaan liikkumaan, niin voi hyvinkin bongata ties mitä. Mutta näkyy seuraavan videon parissa. Meitsi lähtee tästä syömään. Se on moro!